Hyvänen aika, kuinka kuvottavaa. Ole hiljaa! Pois sieltä! Frieza! Nosta kiitesi! Älä neuvo minua! Nosta kiitesi korkeammalle! Älä neuvo minua! Ärsyttävät pikkuiset! Kadotkaa! Anteeksi tuosta kummatkin. Että jätin kaiken teille tuolla tavalla. Pystyt vielä liikkumaan! Voisin kysyä sinulta samaa numero 17. Minä ja Friisa mennään edellä. Voit sitten tukea meitä. Mikset sinäkin jäisi tänne sitten? Friisa! Me kaikki olemme jo monesti menneet rajojimme yli. Juuri nyt meidän 3 pitää tehdä yhteistyötä. Tai 7 universumi tuhoutuu! Son Goku! Seisot edessäni jälleen kerran. Jiren on mahtava. Hänestä on yksin tullut näin voimakas. Jopa yhdessä emme ole hänen veroisiaan. Muistatko sinä lupauksesi tuoda minut takaisin henkiin? Friisa! Kysyin, että muistatko lupauksesi! Niin kauan kuin pidät oman osuutesi lupauksesta, niin pidän omani. Ymmärrät sen paremmin kuin kukaan. Etkö? Friisa? Tuo naivius on aivan kuvottavaa. Mutta väliaikaisesti tarjon kiitollisuuteni. Oletteko te jo sopineet? En edes kuole ruumiin yli!